Nuo ja taas uutta videota uusista hankinnoista taas. Aivan niinku näitä ei tulisi niinku koko aikaa, että tosiaan, mä menin Saabin myymään pois ja mä ostin itselle tosiaan uuden auton. Elikkä siirryttiin nyt Saksaan sen sitten ihan kunnolla, että mulla nyt oli jo se Mersu ja sitä rataa, että mä nyt hommasin sitten itselle tällaisen jatkeen niin sanotusti. Tosiaan BMW F11 530D. Ja ei nyt mitenkään sillä lailla ihmeellinen. Tämä on tämmönen pohjavereis oleva auto. Taas mä kovaa sanon itselle, että mä en enää hommaa tällaista hopiaa autoa, että mulla on nyt kaikki autot melkein ollut hopeita, niin ostan jonkun muu värinen, mutta mitenkäs taas kävi ikään. Mutta joo, tosiaan se on tällainen. Kun mulla on nyt työmatka on kuitenkin kohtuu pitkä, että mulla tulo työmatkaa niin päivähän yhteensä semmonen vajaa 100 kilsaa, että 47 kilsaa suunta, niin tällä on vähän kivempi ajella kuin esim. Mersulla oli. Ja Saabissa alkoi vähän se kulutus olemaan sellainen, että en mä sillä oikein piitannut enää ajaa. Niin. Mutta tosiaan, tämmönen. Täyttää vähän sisältäkin, että minkälainen tämä on. Täällä on tosiaan etusivukin tummennettu. Elikkäs, sieltä tosiaan. Se on tuommoinen. Pistähän nyt tuo kiinni tuolta, niin se ei huuda. Niin kuin niin esimerkkään tuolla, mutta joo. Tosiaan, se on. Se ei ole, tämä siis ei ole tosiaan tehtaan M-Sport. Täällä olisi muuten nuo M-Sportin lätkät joka puolella. Että tämähän on vaan laittoi M-Sportin etupuskuri sitten jälkeen päin. Mutta on täällä nyt pahoittelut muuten paskaisesta sisustasta. Mä en ole kerinyt tätä yhtään vielä putsaamaan. Mutta tosiaan täällä olisi tosiaan, tässä on komforttipenkit muisteilla. Näkyy sieltä. Sitten panoraamakatto. Aivan makia, pätevä. Sitten tuolla on tuo Professional Navi. Ja tosiaan tässä on hifit. Eikä tässä ei ole professional hifejä, vaan tässä on pelkät hifit. Ja sitten, en mä tiedä, konehuoneen puolelle tässä nyt vähän heikosti näkyy tässä autossa. Mutta tämä ei aivan vakio oo. Ja täällä on muutenkin suojamuoveja kyllä pemareissa aina niin ristuksen paljon, ettei tänne nyt kyllä nääkään. Paskainen tämäkin on, kun en mä tätä pessy, mutta tuonne nyt ehkä saattaa nähdä. Siellä tosiaan se tuolla jonnekin välissä, niin siellä on tosiaan downpipe, eikä tänne on vaan lykätty 3 tuuman DP. Ja katsotaan nyt vielä vähän tätä, että 3 tuuman DP tosiaan ja sitten niin G-voiman ohjelma. Että tässä on 330 heppoa ja 690 newtonia. Tämä on aivan sillä lailla hyvin. Ja niin, tosiaan pientä kosmeettistakin vikaa tässä on, että tuo puskuri on ottanut itteensä jo. Siinä on tuollaan ne halkiama tuos. Ja sitten kun tosiaan tässä autossa on, tässä on alle taittuva koukku, joka on kans iso plussa, niin siinä on joku vähän pökkinyt puskuria siihen, niin se on vähän just kunnossa. Sitten putkistohan tässä on tosiaan vakio, niin kuin lukuun ottaen tuota downpipea, että täällä on kaikki vakiopöntöt tuolla sun muut, että se on vähän, soundit ei ole mikään hirviä järisyttävät, mutta kyllä sieltä vähän jotenkin ylimääräistä kuuluu kummiskin. Että MLA sen puskurihan tämän olisi hieno homma, tää niin tehdä joku putkisto tuonne tupla ulostulolla. On muuten joku supersprintti tai teetä tää joku rosteriputkisto. Semmois kyllä makia. Ja. Sitten tässä oli joku tämmöset etabeta wheelsin vantehet. Spekseistä nyt ei oo valtavasti tietoa, vähän kanttarihinkin näitä on näkö se hiottu. Ja. Sitten tosiaan vähän sitä, että paljonko tällä autolla niin nyt on kaiken kaikki ajettu, että tähän on tosiaan nyt 298 ajettu. Ja tähän on tehty, tämän takia mä tämän auton ostin, tähän on tehty jakopää, vaihdettu uusi kansi ja sitten niin vesipumppu vaihdettu ja just vaihdettu uusi laturi, niin no ne kaikki muut paitsi laturi, niin on tehty 55 tonnia sitten ja laturi on vaihdettu niinku pari tonnia sitten. Että tälle on tehty. Sen takia mä tämän vähän niin kuin ostinkin itselleen, kun tässä on tuo koukku, kun se on mulle pakollinen varuste. Muutenkin kyllä, itse on tykännyt ajaa tällä ihan sikana, että voin kyllä melkein sanoa, että Pemarin F11 tai F10-sarja on niin kuin hintalaatusuhteeltaan varmaan yksi ja parahimpia tämmöisiä tämän luokan autoja, mitä voi ostaa. Että mun isäpuolellahan on siis F10,
tällainen 530D kans. Ja se on ollut meillä talossa vuodesta 2014 vai 13 lähtien. Ja on kyllä ollut sitten niin hyvä auto ajaa ja kyllä on aina mennyt paikasta A paikkaan B, että ei ole kyllä välille mun mielestä ikinä jättänyt. Paitsi kerran renkaan puhjettua. Ehkä joskus on joku akku mennyt, mutta ei nyt mitään suurta. Ja on tähän nyt vähän sillä lailla tehty, että täällä on joku nuokin maalannut mustaksi. Tuo on ihan siisti, kun joukkue on sanonut, että tästähän pitäisi ottaa kaikki nämä lätkät pois, että olisi siistimpi. Mutta mä tykkään, että se on tuolla tuo lätkä, niin tietää, että mikä tämä niinku on. Ja sitten tähän olisi tosiaan tarkoitus nyt laittaa sitten vielä tähän kontin päälle se pieni liimattava lippa. Eli olikohan se nyt sitten joku Maxton Designin lippa, niin se tuohon. Ja vanteet nyt ehkä mahdollisesti joskus saattaa vaihtua. Että tää on tällainen mun kulkinen nytte, että Mersuhan mulla vielä on tallis. Ja Honda löytyy, Kawasaki löytyy, ja Kawasakista nyt pieni update tosiaan se. Siinä on vanteiden kanssa niin iso ongelma, että en tiedä tulokas tälle kaudelle valmiiksi. Epäilen kyllä suuresti, että tulis, koska niillä on vaikeuksia toimittaa niitä vanteita mulle. Mutta joo, en mä oikein tästä P-Maidista nyt sen enempää keksi mitään. Se on tuollainen kulkine tosiaan, ja tässä nyt vähän vielä kuvailtu, kun vähän vielä kesääkin jäljellä, että eletään nyt pian syyskuuta. Täällä alkaa vähän niin kuin illat jo viilenemähän sitä rataa, että joo, mutta ei siinä tosiaan sen enempiä. Se oli P-Maidi on sellainen, ja te tiedätte nyt, että mulla on tällainenkin. Että tähänkin nyt saattaa joskus tulla vähän jotakin, että laitellaan sun muuta, tätä pikkuusen, niin sitten näkö. Vanteet nuo ainakin ja ehkä vähän pientä viritystä vielä, että se, mä nyt selitinkin, että tässä on tosiaan nyt se lopullinen tekniikka, eli tässä on se G-voiman ohjelma, 330 heppaa ja 690 newtonia. Sitten on XHP3 loodas ja 3 tuuman downpipe. Että se on niinku periaatteessa tekniikkapuoli siinä. Mutta joo. Ei siinä muuten. Se on sellainen P-Maidi tosiaan, että varmahan jatketaan sitten seuraavassa videossa. Tiedän mitä sitten ihmetellään, ajellaanko vai mitä, mutta katselemme taas. Se olisi näiltä erin. Morjens!